Chrome Bega! Mitä vittu? Niin päin pitää mennä. Ei mitään haju. Kun mä oon tää eri suuntaan. Lähetään vaan oikein. Oh god, okei, no niin. Yes, yes, yes! Oh god. Hyä! Mitä tää käytetään? Hyä, älä minun! Minun pitää mennä. En tiedä. Niin siis, tässä on se, että ekana meni mä päättää, mihin mennään. Ei, kyllä tässä oikeesti joku reitti, luultavasti. Niin äsken olin tulossa, mutta joo. Hei, mitä tää nyt on? Ei. Oota minulta. Oota niiden hahmojen väliin, ei vissi. Tää. Ui vitsi. No, I'm coming. No. Tapaa se. Tapaa se. Mä pelottaa, jos täällä on jotain vitsi. Yes! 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 Kommunisti. No, I'm coming. Ei! Ei! Oh god! Pääsin mukaan! Yes! Kube ei voita niin tärkein. Oiks noin fiikit on niin iso kusetusta? Niin unohan aina mistä pistää tekee mitäänkin, kun alkaa tää roundi. Niin miekin, lävelit. Kube syytä. Oh fuck! Kaikki menee alas. Ja näe mun mikki on tiellä. No. Siirrä sitä, poikasi. Oh, toi oli aika pro. Hei, hei, ottakaa nyt Ai, miten me voitan tuon, kun yksi pelannut vitsi 12 minuuttia? Ai. Fuck, mä en halunnut vetää. No, aina... No, emme luvat siitä oikeesti me käyttäisi sitä. No, kyllä sä osaat käyttää vaikka mitä. Oh! Oikeesti ne pii... Fuck. Nyt ne piikit, mene eka. Mä en oikeesti tykkää niistä piikistä, mä kuolen niihin aina. Kun tässä pitää osata nää mapit, Saamari. No, hei! Hei! Patuu kiinni. Mä mene kuva minun eelle. Jää jälkeen vähän. Älä laatikko. Älä mene laatikko. Ihme toiveita. Tää ei lopu ikinä. Hyvä miksu. Oh fuck. Mihin tässä pitää mennä? Oh. Ei, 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 ei! Mä tulin just vessasta, miten luot niin pärjää? Mitä se tapahtuu? Okei, päivä. Ei, älä... No just meinasin. Hei, mie kuolen tässä. Eilen avasin oven. Mikä ilosi. Mitä suhteesi? Mitä sit tuon? Repikäs siitä. Ei lyy. Joo, törmää jokaisen kanssa kiive. Hei! Kuolet hei! Takasi. Nyt loppu tuo. Ei, ei. En näe mitään, kun tuotte ne jäljessä. Joo. Tää. Te niin taita, et en näe mitään. A, miten ne, mikä toi, että oli kube? Susy. Mikä kube syytä? Oi. Hei! Alkaatko se opi? Enkä vaan. Ei kuve! Tää pelata. Eka on hirveen vali. Oh! Lau. Oh! Yes. Yes. Bye! Ja me jää jälkeen. Ihan oikein. Mitä? Vitsi. Ei! Ei! Yes! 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 Miten mä inhoan tätä hiton piikkiä? Yes! Onko se kuve eteenpäin? Mitä? Miksu? Oi, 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 oi. Ai niin, on, nää boostitkin on olemassa. Ei, mitä muisti? Mitkä boostit? Kuve on huijaa. Se muisti jotain. Oh god. Kyllä. Ei nyt mä kaikki aloitetaan tämmöset hölmästä kohtaa. Niin. Ei, kun et varmaan kyllä peli. Ei, pääsikö sieltä? Voi vitsi kupee. Tää pieri. Boost back. Pet kaikki karku. Tiputetaan kupee. Okei, si. Joo, piisit kupee. Voita se. Yes. Me voitin. Että tää hauska.